mikä palvelee myös Evarin myymäläauton kattava valkalähtö, niin se on niin hevosilla päivittää. Aja. Lähtö on hyväksytty. Kaksi Jokimäen Sofiaa kiirtää lujaa ja painuu keho paikalle. Kolme Aatteen Digiu toisena. Kolmataan Tikaitaan Taika, sitten neljä Raulun kolmestaan ja Luusmoina neljäntenä. Kaksikymmentä Teemari Matkaan seitsemän Kaulun Rannan Vatsia viidentenä. Jokina niin kunnistaisi neljä, että auttaa nyt. Lauttajalla on uusi harikan vaiheessa ulkoille tänne. Jokimäen Sofia, Julia Kilpas! Lähtö hyväksytään nyt siis Silvereerillä. On kiirityksessä Rikkelin ja Keulaan. Kolme Mikkan ottaa lyhyen laukan on ravilla ja lähtee jahtaamaan kärki kaksikkoa. Siinä välissä toisena kaksi kaunistrana Nurkut. Sitten ei kylmällä naare kuusi. Teppassa nyt niin taparoi hieman kolmannella. On uusi Nattelillaan ja lennosta Raville. 50 metriä vastaa maaliin. Nyt puolestaan haparoi Vikkan. Aateen Fredriksson marssima se kohti voittoa, mutta Vikkan tulee vielä sisäkautta. On maali 1.8. Aateen Fredriksson ja Lotta Mästeri. Tämän tulojärjestys on selvillä. 8-3-7. 7 Aateen Teopatka oli kolmas. Nella Hiila Aujaksissaan. Mutta Mäsen valmentaa näin Mäseltä oli menestystä. 3 Mikkan eli toinen. Joukka Mäselin itsensä ohjattama Aateen Fredriksson käänsi tiukan senttipelin itselleen. Tai lehtien koulussa on kasvattanut joustaa Lotta Mästeri valmentaa ja ohjasti. Suuret onnittelut näin Lotta Mästerin valmennustalliin ja 1 ja 3. Suuret onnittelut kärki kolmikolle. Sen voittoaika oli 2.49. 5.2 vuoteen tästä kiinni. Aivan ennen nyt sen tuntumaan paineltiin. Aja. Lähtö on hyväksytty laukku ja lähtö suoralla. Nyt se ralli oli ja laukkaa tuon 7 ohran voitto. Ja kärkee kiirustaan noin dominanssiin. Yeah.
tää tietää. Dominantti johtaa neljä, Igor oli syöty. Jokin aukaan, ei vaan Igor jokin aukaan, ja dominantti purjehti näin kohti voittoa. Igori Rava jälleen on toisena, mutta voitto menee numero 6. Dominantti. Montuville lähtö. Montuville Oy. Esittely 2 minuuttia. Montuville lähtö valmistautuu. Teitä, hyvä yleisö. Kahvin kanssa tarjoillaan tuoreita pekanleivän mummelipullia. Myynnissä on myös jäätelöä ja virvokkeita. Grillissä lihaisia makkaroita. Lakumyyjä on myös paikalla, kuten myös Hevarin myymäläauto ja olutteltaa isännöi tänään ravintola Tukkijätkä. Retkiä joka lähtöön Islannin hevosilla päivittäin. Minuutti esittely. Tuloksia lähdöstä 3. Voittaja 3 Pikara ja Antti Ripatti 41-2. Toinen 5 Kalakalle 41-4, 37 Mintina on 41. Lähtö hyväksytään
johtopaikkaan. Toistella kaksi Litinen Splitter, tuonne Fidelito Over, tuksi Pathfinder Over. On My Shoulder. Kierros 22.0, toisena on kolme Fideli All Over. Se on ollut nyt toiselle, että me katsotaan tullaan Tap on My Shoulder, Alburin yliote. Gerolin ja Jogi seuraavina. Tap on My Shoulder ja Heidi Vuostari. Omistavat näin voittavat E-tyvinkäälle, Veli Pirhonen, Valmen.